Cybex Lemo on ihan supermonipuolinen syöttötuolikokonaisuus, mikä menee aina vastasyntyneestä jopa aikuisikään saakka. Se on voittanut muun muassa Red Dot Design sekä German Design Awards maininnat. Ja sitä on saatavilla tosi ihanissa väreissä. Cybex Lemo 4-in-1 kokonaisuus sisältää tuolin lisäksi tämän sitteriosuuden sekä vauvasetin että tarjottimen. Sitteriosuutta käytettäessä tuolin selkänoja napataan irti ja sinne kiinnitetään tuommoiset adapteriosuudet. Adaptereiden mukana tulee myöskin jalkoihin tuommoiset tassut, joiden ansiosta tuoli ei pääse liikkumaan. Ja toi sitteri kallistuu 3 eri asentoon. Käyttöaikaa tässä on 9 kiloa asti, eli noin 6 kuukauteen saakka. Lattiakäytössä sitteriä pystyy käyttämään erillisten keinujalasten kanssa 15 kiloa asti, eli noin 3 ikävuoteen asti. Sitterissä on käytössä hyvin pehmustetut 5-pistevaljaat. Pienentäjä pehmusteet poistamalla täältä saadaan käyttöön lisää tilaa sekä myöskin taustalta löytyvät hengittävämmät kankaat. Ihan pienen vauvan kanssa käytössä on pääympärille tuleva headhugger. Koska syöttötuolia tarvii joka tapauksessa, tämän sitteriosuuden ansiosta tämän tuolin pystyy ottaa käyttöön ihan vastasyntyneestä lähtien. On tosi ihanaa, että baby pääsee mukaan ruokailuhetkiin pöydän ääreen jo ihan pienestä pitäen. Ja toisaalta jotain muutakin juttuja puuhaillessa lapsi pysyy hyvin turvallisessa paikassa siinä hollilla. Tuon kallistusominaisuuden ansiosta lapsi pystyy hyvin nukkumaan myöskin päikkäreitä tuossa sitterissä. Tämä on huippukätevä myöskin koiraperheissä. Cybex Lemo G-in-1 setti sisältää tuolin, vauvasetin ja tarjottimen. Vauvasetti otetaan käyttöön puolen vuoden kohdalla tai silloin kun lapsi oppii istumaan. Käyttöaikaa tässä on muutaman vuoteen saakka, siihen asti kun lapsi oppii itse kiipeilemään tuonne kyytiin. Tämä setti on mukavan kapea, eli siinäkin vaiheessa kun opetellaan istumaan, niin se antaa mukavasti tukea. Ja jalkaosat on muotoiltu niin, että lapsi on helppo laittaa kyytiin tai ottaa pois. Tukeva ja säädettävä jalkatuki on tosi tärkeä istumaergonomian kannalta, jotta lapsen ei tarvitse roikottaa jalkoja tai toisaalta istua polvet korvissa. Tässä Lemossa jalkatuki nousee mukavan korkealle, eli pienikin lapsi saa tukeva istuma-asennon. Tuoli jalkatukea pystyy säätämään portaittain eri asentoihin, ja siinä vaiheessa, kun vauvasetti otetaan käytöstä pois, voi tuota istuinosaa säätää sekä syvyyssuunnassa että korkeussuunnassa. Rullasta kääntämällä saa vapautettua etäisyyden säädön, minkä jälkeen istuinosan syvyyttä pystyy säätämään portaattomasti. Tuosta kahvasta kääntämällä saadaan säädettyä sekä istuinosa että jalkaosan korkeutta ja kaikki ilman työkaluja. Tuolin takajalosta löytyy pyörät, minkä ansiosta tuoli on ensinnäkin helppo liikutella paikasta toiseen, mutta ennen kaikkea se toimii turvallisuustekijänä. Eli jos lapsi yrittää keikkua tuolilla, niin tuoli vaan liukuu taaksepäin eikä pääse koskaan kaatumaan. Tarjotin on helppo kiinnittää vauvasettiin, jolloin itsenäinen ruokailu onnistuu helposti. Lisävarusteena tänne saa myöskin turvavaljat sekä istuinpehmusteen. Istuinlevyissä on käytetty materiaalina puuta ja tyylikkää ulkomuotoisa ansiosta tämä kestää kivasti aikaa, eli jaksaa katsella useamman vuoden ajan. Helpot säädöt mahdollistaa sen, että tämä menee hyvin koululaistuolina ja toimiipa nämä hyvin myöskin aikuisilla.